Kokeillaan nyt SimShop-ohjelmistoa käytännössä. Täällä on ostoslistoja, joiden avulla voidaan sopia, millaisia tuotteita nyt valitaan. Käyttäjä voi myös itse laatia haluamiaan ostoslistoja ohjelmaan. Ja sitten vain aloitamme. Jaamme ehkä osallistujat ryhmiin ja annamme heille tehtäviä. Tähän ryhmään vaikkapa Allan, Silja ja olisitko sinä Oona. Ja toiseen ryhmään olisitko Javanna, Mimosa ja Esra. Ja nyt alamme tehdä ostoksia. Meillä on täällä tuotekuvasto, josta voidaan valita tuotteita ja täältä niitä löytyy vähän joka lähtöön. Elintarvikkeita, vaatteita, elektroniikkaa ja jopa matkojakin. Mutta ostoslistalla oli ensin ruokaa. Lihaa tai kalaa tai vastaavaa. Sovitaanko niin, että ryhmä 1, Allan, Silja ja Oona, olette eräänlainen ökyryhmä, joka vähät välittää luonnosta ja ympäristöasioista. Ja valitsette mahdollisimman huonoja tuotteita luonnonvarojen kulutusta ja hiilidioksidipäästöjä ajatellen. No niin, ja Silja ehdottaa sianlihaa, suomalainen sianliha muovipakkauksessa 1 kilo. Ja tässä nähdään nyt sianlihan ympäristöarvoja. Luonnonvarojen kulutus 21 kiloa ja hiilidioksidipäästöt 5 kiloa. Pakkauksella ei ole itse tuotteisiin verrattuna paljon merkitystä, 0,3 kiloa luontoa on kulunut siihen. Sitten kakkosryhmä, Javanna, Mimosa ja Esra. Mitä te valitsisitte? Teillä on tehtävänä olla ekoryhmä, joka valitsee mahdollisimman ympäristöystävällisesti tuotteita, jotka kuluttavat vähän luonnonvaroja ja aiheuttavat vain vähän hiilidioksidipäästöjä. Ja Javanna ehdotti kirjolohta. Valitaan se tuosta ja luonnonvarojen kulutus vain 1/3 sianlihaan verrattuna. Mutta jatketaan shoppailua. Allan, Silja ja Oona. Ökyryhmä, joka ei ympäristöasioista tunne huolta. Oona siellä ehdottaa riisiä. Ja siinä onkin 2 vaihtoehtoa. Ja valitaan, riisiä pakattuna erillisiin annospusseihin. Ei ole sekään kovin ympäristöystävällistä. 4 kertaa 125 grammaa. Lisäksi vielä pahvipakkaus ja tulee Kauko-idästä. Ja katsotaan. Oho, siellä on luonnonvarojen kulutus 5,5 kiloa ja hiilijalanjälki 2,5 kiloa. On aika rasittavaa tavaraa ympäristöä ajatellen. Mutta mistä riisille on tällaiset päästöt löydetty? Tutkimus vuodelta 2002. Sitten taas ryhmä 2, Javanna, Mimosa ja Esra. Mitä lisukkeita te valitsette kirjolohen kanssa? Te rohkeasti valitsette ohran, suomalaista perusruokaa. Luonnonvarojen kulutus ja hiilidioksidipäästöt aika maltilliset. Mutta mennään vielä tästä eteenpäin. Ryhmä 1 valitaan seuraavaksi vaikka juomia. Ne ovat kuvastossakin juuri tässä esillä ja mikä sopisi ökyryhmälle? Joo, pillimehu. Kyllä se minunkin mielestäni sopiva valinta on teille. Aluminoitu pahvipakkaus 2 desilitraa. Aika vaatimatonta, vain 1 kilo luonnonvaroja. Ja sitten ryhmä 2, mitä te valitsette juotavaksi? Aha, te valitsette nyt siis marjamehutiivisteen. Muovipullossa ja laimennus 1+5. Kotimaisista marjoista. Hienoa. Nyt on jo ostoksia tehty ja aikamoista eroa on eri kuittien välillä sekä kulutuksessa että päästöissä. Ykkösryhmän luonnonvarat melkein 3-kertaiset. Mutta katsotaan vielä riisiä. 4 kertaa 125 grammaa eli puoli kiloa, mutta ohraa on koko kilo. Tasataan vähän, eli otetaan riisiä 2 pakettia, niin saadaan sitäkin kilo. Oho, nyt rupeaa ero vielä kasvamaan. Ja pillimehu, sitä on vain 2 desilitraa ja marjamehua on puoli litraa ja laimennussuhde 1+5, eli montako litraa mehua siitä saadaan? Aivan 3 litraa. Ja montako 2 desin pillimehua pitää ostaa, jotta saadaan yhtä paljon? Aivan. Kyllä, 15 kappaletta. Hyvä. Ja nyt ryhmien ostosten välinen ero vain kasvaa ja kasvaa. Ja jos meitä olisi tässä nyt vielä muita ryhmiä, niin voitaisiin lisätä kuitteja ryhmälle 3 ja 4. Tai lisätä ostoksia vielä näihin kuitteihin. Ja sitten mennään katsomaan tuonne yhteenvetoon. Siellä ykköskuitin kohdalla merirosvolippu lepattaa kiivaasti ja on syytäkin, kun kulutus ja päästöt ovat moninkertaiset. Ykkösillä luonnonvarojen kulutus on melkein 50 kiloa ja kakkosilla vain noin 1/5 siitä. Kaupassa tekemillämme valinnoilla voidaan saada aivan uskomattoman suuria eroja ostoskorien välillä. Ja hiilidioksidipäästöt ykkösryhmällä melkein 4-kertaiset ja pakkaustenkin luonnonvarat selvästi suuremmat.
Olisiko 15 pillimehupakkauksella tähän osuutta? Sitten voitaisiin katsoa, mitä tämä 10 kiloa hiilidioksidipäästöjä voisi käytännössä tarkoittaa. Tässä sanotaan, että se on sama kuin ajaisi autolla 60 kilometriä, ja autohan on yksi merkittävistä hiilidioksidipäästöjen tuottajista. Mitä sitten merkitsee tuo luonnonvarojen käyttö melkein 50 kiloa? Luonnonvarat maapallolta loppuvat ja avaruustuuli vie tyhjäksi imetyn maapallon mennessään, näin vähän kärjistettynä. Ja hiilidioksidipäästöt vaikuttavat ilmastonmuutokseen ja maapallon lämpenemiseen, jota tässä on hiukan myös kärjistetty. Tässä on vähän esimakua siitä, mitä on tulossa, jos ostoksissa tehdään jatkuvasti sellaisia valintoja, kuin tuon ykkösryhmän ostoskorista löytyi. Ja sitten voidaan tästä vielä tulostaa kuitit paperille. Valitaan tuosta kirjoitin, kuitit myöhempää tarkastelua varten, tai voidaan lähettää kuitit vaikkapa sähköpostissa halukkaille. Voidaan vaikka viikon kuluttua vielä palata asiaan, kerrata ja keskustella lisää näistä ostosvalinnoista ja siitä, miten kannattaisi toimia, kun seuraavan kerran mennään kauppaan. Ohjelmistossa on muitakin ominaisuuksia, joista kerrotaan verkkosivuillamme osoitteessa simshop.fi.